Yeah. Space Master, kvanttimekaniikka, man. Yeah. Ja aivoanturi. Check it out. Kollektivoi kategoria, missä kaikki on lapsellista kuin katatonia. Ideologia, identiteetti, päättäällä puberteetti. Kuka päästi nää teinit valtaan? Seiniin maala, herä peili maailmasta. Myydään hipel maailman rauha, korrelaatio, harhal ja päästökaupal. Soita vartija tonnin skarppina. Energia, alkemia, jalkeempia valvetilas. Aamu uudet tarpeet tilaa. Kirkos palaa ilman harppia. Kryptistä salatiedät, Neptyysin valamiehet. Auringon pimensio, astraalidimensioista. Vajarit jostain vararikossa pitäis pajarit poistaa. Mut silti loistavaa. Faktan tarkistaja jossain sparkkaa spliffiin. Jengi nyökyttää kun olis hyväkin biitti. Kyärsiin yhären riimit. Hei faktan tarkastaa miksi sut voi kysyä, mut et vastaa silti. Surmataan toisin ajattelijat, perustetaan uskonto ja pannaan teitä perolle. Omistetaan tuon puolenen, tää ei oo pelote, tää on kehote. Et oo yksin, voidaan armahtaa sun synnit, palvottais susta selonteet. En tue kirjojen polttoa, mun vie vähemmän väkivaltaa. Jos ei se ok, turha tuo vittulle jumalauta. Haastat jotain käsirysyy. Voin olla tyhmä, mut en vastaa sun käsityskyvystä. Kapiat kadut, sakijat, savut, kuolleet lohet virran mukana valuu. Samalko urani business myrkyttää joet eikä Yle seuraa. Seuraavin muistin virkistyksi. Vanhusten yli kuoleman piikit seuraa piikityksi. Fuck VF huorat. Faktan tarkistaja. Ei faktan tarkistaja. Faktan tarkistaja. Hei miksi sult ei voi kysyä, mut sä vastaat silti. Ei faktan tarkistaja. Faktan tarkistaja.